Hei vain. Nyt olisi semmonen juttu, että huomenna päivästä niin mun isä tulee hakemaan tonne äidin luokse, kun hänellä on syntymäpäivät. 60-vuotias syntymäpäivät, ja niin tulee sinne hakemaan. Joskus 12 aikaan, tai sitten tuossa 1 maissa, mutta todennäköisesti tuntia aiemmin tulee tonne pihaan ainakin. Ja laittaa viestiä silloin, kun on pihassa, niin mä menen sinne autoon. Ja me mennään äidin luokse. Että joo. Tänään ei ole muuta kuin, että mä vähän katson vaikka YouTubea tosta. Ja sitten Instagramin puhelimesta. Ja vähän muuta semmoista. Että tämä kohtaus oli semmonen. Tai siis tämä kohta videosta. Tässä kun mä puhun. Minä Elkastina puhun. Nyt on just vaihtu 19.17. Niin nyt on ilta. Perjantai-ilta. Mutta nyt lopetan tähän. Tämän kohdan. Niin ja sitten semmoinen juttu, että radiota mä saatan kuunnella vielä jonkin aikaa ainakin tälle illasta. Silloin kun Instagramissa tai YouTubessa ei ole mitään semmoista, mitä kattoo. No niin, eli joo. Mä kävin nytten tuolla. Tässä äsken tulin takaisin tänne kämppääni. Just saimme riisuttua. Ja tänään me suihkuunkin, kun suihkupäivä. Niin sinne menen. Ja siellä on pikkusen tunnelma ollutkin. Mä otin muutamia kuvia ja tai siis kuvia pelkästään. Muutamia kuvia sieltä äidin synttäreiltä, josta mä tulin äskeittäin. Niin sieltä otin. Ja tämä video oli tässä. Tämä niin sanottu syntymäpäivävideo, kun tänään kävin synttäreillä äidin luona. Samalla pidettiin mun syntymäpäivät, kun tiistaina vasta on syntymäpäivät sillä arkipäivänä. En sano mikä tiistai, mutta kuitenkin tiistai. Ja on tässä kuussa vielä. Mutta nyt, hei hei!